Matti Mattsson uinnin 200 metrin rintauinnin, voi sanoa yllätys M-pronssimitalisti. Olet ehdolla urheilugaalassa läpimurtokategoriassa. Onko tämä yllätys? No kyllä se on yllätys. Et siis kyllä, totta kai se kova suoritus, minkä mä tein, niin se oli erittäin hieno asia. Mutta totta kai tässä nyt nöyrän jatketaan eteenpäin. Et kyllä se on erittäin hieno asia, että on ehdokkaan. Ja sulla on siinä hyppysissä tämä tunnettu Uno-pokaali, jota urheilugaalassa jaetaan kaikille voittajille. Saat vähän siihen tuntumaan. Sinun palkintoluokassa se on Venla Niemi suunnistaja ja sitten Andreas Ruumar alpinisti on ehdokkaina myös. Mitä sanot vastaehdokkaistasi? No kyllä on erittäin kovia vastaehdokkaita. Et kyllä tässä tarvii toivoa vaan ja toivoa, että voitto tulee kotiin. Et kyllä on erittäin kovia haastajia vastassa. Tulet varmasti saamaan myös urheilutoimittajan vuoden urheilija-äänestyksessä paljon ääniä. Lisäksi suorituksesi on koko kansan äänestyksessä, urheilugaalan koko kansan äänestyksessä yksi ehdokkaaksi vuoden 2013 sykähdyttävimmäksi urheiluhetkeksi. Mitä luulet, että kuinka paljon suorituksesi Suomea on lämmittänyt? No kyllä mä uskon, että se on lämmittänyt varsinkin uintikansaa, että kun ei ole Suomessa oikein tullut nyt 10-vuotiaista kunnoista menestystä tuossa uintipuolella, niin kyllä mä ainakin sen puolesta uskon, että Suomen uinti lähtee uuteen nousuun ja semmoinen positiivisuus tulee. Ja kyllä mä uskon, että se niin kuin suomalaisia, että aina muistetaan Jani Sievisen huippuhetket, että nyt on uudet hetket taas käsillä. Ja jos oma suorituksesi jätetään pois, niin mikä urheiluhetki sinua on menneenä vuonna eniten sykähdyttänyt? No kyllä se täytyy myöntää porilaisen, että kyllä se Pori SM-liigan voitto, niin kyllä se oli se hienoimpia sen jälkeisiä hetkiä. Mä olin siellä katsomassa viimeisenkin ottelun ja se oli kyllä niin maagista touhua, että kyllä se oli kylmät väreet tuli siinäkin.